Valtiovarainministeri Jutta Urpilainen, ennätitte Savonlinnan seudulle viikonlopuksi kesken kiivaimman euroneuvottelun. Kuinka pitkä tämä Savon visiittinne on ja mitä siihen liittyy? Mä tulin käymään täällä ystävän häissä, eli olin tuolla Punkaharjulla eilen ystäväni häissä ja sitten tänään täällä Savonlinnan puolella on ollut muutamia tapaamisia ja jos kaikki menee hyvin, niin yritän ehtiä vielä Karita Mattilan konserttiin illaksi, mutta se vähän riippuu nyt siitä, että miten tuo vakuusneuvottelutilanne etenee, että pitääkö olla koko ilta puhelimessa vai saako siihen pienen tauon rakennettua. Eli te olette koko ajan käynyt puhelinneuvotteluja sekä omien virkamiesten että eurooppalaisten kollegoiden kanssa. Kyllä linjat on käynyt kuumina Savosta Helsinkiin ja myöskin Eurooppaan. Että vakuusneuvottelutilanne on tällä hetkellä erittäin aktiivinen, eli hyvin tiiviisti paraikaa neuvotellaan Espanjan kanssa. Miltä nyt tällä hetkellä näyttää, syntyykö tuo vakuussopimus niin, että Espanjan lainaohjelma voidaan hyväksyä? Se on vielä auki. Että kyllä me ollaan päästy vakuusneuvottelussa hyvin eteenpäin, että ehkä tämä tiukka aikataulukin on tehnyt sen, että paine on sen verran kova, että me ollaan koko ajan edistytty neuvotteluissa, että ollaan menty askel askeleelta eteenpäin, mutta edelleenkin on asioita vielä auki, että on mahdotonta arvioida, että syntyykö sopimus ajoissa, jotta Suomen eduskunta ehtii myöskin tuon lainaohjelman hyväksyä omalta osaltaan niin, että sitten Suomi tässä ohjelmassa on mukana. Eli se eduskuntaan pitäisi saada torstaina? No näillä näkymin tuo käsittelypäivä olisi torstai ja äänestykset olisi perjantaina. Ja se tietenkin tarkoittaa, että sitä ennen valtioneuvoston pitää ehtiä käsitellä asia ja meillä pitää vakuussopimus olla olemassa, että kovin montaa päivää aikaa tässä ei enää ole. Voitteko kertoa, mitkä on ne keskeiset erot Suomen ja Espanjan näkemyksissä tuossa vakuussopimuksessa? No se neuvottelutilanne on nyt niin auki, että en pysty niitä yksityiskohtia lähteä referoimaan, mutta niin kuin sanoin, niin koko ajan on menty eteenpäin ja minusta tuo henki on ollut varsin niin kuin ratkaisuhakuinen, että molemmat osapuolet hakee ratkaisua ja se on aina hyvä merkki myös sen suhteen, että lopputulos voitaisiin saavuttaa. Perussuomalaisten puheenjohtaja Timo Soini on sanonut, että heikkojen maiden pitäisi lähteä eurosta. Olisiko tämä sitten ratkaisu? Mä en näe, että tämä kriisi ratkaistaisiin sillä, että euro hajoaisi. Päinvastoin uskon, että sillä olisi hyvinkin dramaattisia vaikutuksia tähän tilanteeseen, koska epävarmuus on tällä hetkellä niin suurta. Ja sen takia tämän tyyppisellä ratkaisulla saattaisi olla niin kuin todella, todella paljon epävarmuutta lisäävä vaikutus. Ja sen takia en usko, että näin myöskään tulee käymään. Timo Soini on vaatinut myöskin tätä Espanjan vakuussopimusta julkiseksi. Kreikan sopimuksen julkisuushan on oikeudessa tutkittavana. Käydäänkö näitä Espanjan neuvotteluja nyt sillä tavalla, että se sopimus voidaan kokonaisuudessaan täällä julkistaa sitten? Se riippuu nyt siitä, mikä on neuvottelujen lopputulos. Tasavallan presidentti Sauli Niinistö on ehdottanut, että eurokriisi voitaisiin ratkaista painamalla lisää seteleitä. Mitkä tämän ratkaisun hyvät ja huonot puolet olisivat? Meillä on ollut sellainen hyvä herrasmiessopimus, että me emme Euroopan keskuspankin toimintaa arvioi, vaan se on itsenäinen toimija ja se tekee omat ratkaisunsa punniten ja arvioiden sitten erilaisia näkemyksiä ja sen takia koen, että en lähde myös tässä tilanteessa antamaan ohjeita EKP:lle, enkä myöskään sen toimia erikseen arvioimaan. Mitä mieltä olette presidentin lausunnosta? Se on hänen mielipiteensä ja hänellä tietenkin maanjohtajana on oikeus myöskin mielipiteensä ilmaista. Maan hallitusohjelmassa sanotaan, että vireillä olevat liikennehankkeet rakennetaan tällä hallituskaudella valmiiksi. Kuitenkin tämä Savonlinnan Laitaatsalmen uusi syväväylä putosi pois hallituskauden investointiohjelmasta, vaikka se on viimeinen osa tätä rakenteella olevaa rinnakkaisväylää, joka valmistuu viimeistään ensi kesäksi. Toimiko hallitus nyt oman ohjelmansa vastaisesti, kun tätä Savonlinnan rinnakkaisväylähanketta ei ole linjattu loppuun saatettavaksi? Tuo kolmas vaihe oli hyvin pitkälle mukana vielä näissä liikennesuunnitelmissa ja kehysriihen valmistautuessa, kun jouduttiin hakemaan lisäsäästöjä kaikilta ministeriöiden hallinnonaloilta, niin silloin myöskin oli selvää, että liikenneministeriön pääluokkaa ja liikenneministeriön hallinnonalalle joudutaan tekemään säästöjä.
Ja silloin annettiin tietty säästötavoite ministerille ja ministeriölle, ja he itse päättivät, että mistä tuo säästö sitten heidän budjetista otetaan. Ja siinä vaiheessa karsittiin muutamia keskeisiä liikennehankkeita pois tämän vaalikauden suunnitelmista, ja tämä syväväylä oli yksi niistä hankkeista ja yksi säästökohde, joka sitten tuossa viime vaiheessa tuolta listalta pois otettiin. Ja ehkä silleen pitää nähdä kokonaisuus, että vuonna 2006 edeltäjäni Eero Heinäluoman toimesta 2007 vuoden budjettiin saatiin rahat ensimmäiseen Savonlinnan liikennehankkeeseen. Nythän tuo toinen hanke on käynnissä, ja tämä kolmas vaihe todella liittyen tähän syväväylään, niin se nyt näillä näkymin on toteutumassa vasta seuraavalla vaalikaudella. Mä itse näen niin, että on ihan selkeä kokonaisuus. Tiedän, että tällä syväväylällä on ollut myöskin vaikutuksia siihen, että Savonlinna on tulossa investointeja, on tullut jo ja ehkä on lisää tulossa. Ja sen takia olisi varmasti perusteltua katsoa, että mikäli taloudellinen tilanne muuttuu ja resursseja on käytettäväksi, niin silloin tuo syväväylän toteutus voitaisiin aikaistaa. Mutta kaikki tietenkin riippuu siitä, että miten tämä taloustilanne elää ja kehittyy, koska tällä hetkellä tuo talous on poikkeuksellisen epävarma. Kansainvälinen talous, ja tietenkin sillä on myöskin vaikutuksia siihen, että miten Suomen talous voi. Onko nyt nähtävissä, että eurokriisi etenisi sellaisella tavalla, että Suomen valtio joutuisi karsimaan omaa investointiohjelmaansa, jolloin sinne ei tietenkään lisää töitä saataisi? No, meillä julkaistiin uusi suhdannekatsaus tässä alkukesästä valtiovarainministeriön toimesta, ja sen mukaan mitään dramaattista muutosta ei olisi näköpiirissä meidän julkisen talouden osalta. Mut koska tämä tilanne on hirveän epävarma, eli me nähdään, että erityisesti tietenkin Euroopan talouden yllä on niin paljon epävarmuutta, niin kovin pitkälle meneviä suunnitelmia tai ennusteita on mahdotonta tehdä. Mutta en usko, että lähitulevaisuudessa on näköpiirissä mitään lisäsäästötarpeita tai myöskään investointien osalta karsimistarpeita. Mutta totta kai nyt pitää oikeastaan mennä eteenpäin päivä kerrallaan, koska tämä epävarmuus on niin suurta, että tilanteet voi muuttua hyvinkin nopeasti. Sikäli kun näitä investointien karsintatarpeita tulisi, niin miten se tuolla liikennepuolella sitten tapahtuisi? Tarkoittaisiko se automaattisesti sitä, että ainakaan sitten Savonlinnalle ei sitä rahaa löytyisi, vai pudotettaisiinko sieltä pois kenties kalliimpia ja kokonaan oikeasti uusia hankkeita? Sitä on mahdoton lähteä ennakoimaan, eikä minusta pidäkään tehdä, koska lähtökohta tietenkin on se, että me teemme kaikki voitavamme, että mitään hankkeita ei tarvitse karsia, vaan tuo liikennepoliittinen selonteko ja sen yhteydessä linjatut hankkeet pystytään toteuttamaan. Ja totta kai toive olisi, että taloustilanne vakiintuisi ja parantuisi niin, että meillä olisi sitten jopa lisäresursseja, mahdollisuus käyttää uusiin hankkeisiin, ja siinä esimerkiksi sitten syväväylä voitaisiin ottaa aikaistuksen kohteeksi. Mutta tässä vaiheessa on mahdotonta lähteä lupaamaan mitään tai linjata mitään, koska tämä epävarmuus on niin suurta, että nyt mennään eteenpäin niillä suunnitelmilla, jotka meillä tällä hetkellä on, ja jos tilanne muuttuu, niin sitten se arvioidaan uudestaan. Eli tässä vaiheessa ei voi luvata sitä syvävällä rahaa vielä ensi vuoden lisäbudjettiin, jolloin sitten sitä oikeastaan tarvittaisiin, koska siinä vaiheessa suunnitelmat olisivat valmiina. Niin, meillä on tiedossa, että sen syväväylän osalta suunnitelmat olisivat valmiina 2013 vuoden aikana. Ihan tarkkaa tietoa ei ole siitä, että missä vaiheessa vuotta, että onko ne kesään mennessä vai vuoden loppuun mennessä. Varmaan aikaisin mahdollisuus on 2013 vuoden syksyn lisätalousarvio tai sitten vuoden 2014 budjetti. Mutta en pysty lähteä lupaamaan mitään rahoitusta sinne, koska tämä epävarmuus taloudessa on niin suurta. Mutta mielestäni, mikäli taloustilanne muuttuu parempaan suuntaan ja meillä on lisää rahaa käytettäviksi liikennehankkeisiin, niin näen, että Savonlinnan syväväylä on varmasti silloin perusteltu hanke toteuttaa. Mutta miksi juuri Savonlinnan syväväylä on se, joka joutuu odottamaan, että onko lisää rahaa? Siellä kuitenkin on uusia liikennehankkeita, vaikka Savonlinna on, eikö olekin? Savonlinna ole sellainen vireillä oleva hanke, jota hallitusohjelmassa tarkoitettiin, kun sanottiin, että vireillä olevat hankkeet saatetaan loppuun. Sen takia, että kehysriihen yhteydessä, kun näitä lisäsäästöjä jouduttiin tekemään ja jokaiselta ministeriöalalta jouduttiin hakemaan uusia säästökohteita, niin silloin liikenneministeri
arvotti hankkeita ja siinä vaiheessa myös tämä syväväylä listoilta tippui pois tai sanotaanko siirtyi eteenpäin ja se myöskin sitten tuon liikennepoliittisen selonteon yhteydessä vahvistettiin. Mm. Mutta miksi muut ministerit eivät sitten siinä vaiheessa vedonneet hallitusohjelmaan ja todenneet, että tämä on vireillä? Sitä mun on mahdoton sanoa, koska mä en ole itse ollut siinä ministeriryhmässä, jossa näitä liikennehankkeita on läpikäyty. Mutta tapahtuiko siinä virhe? En osaa sanoa, koska mulla on se käsitys, että nämä liikennehankkeet sinällänsä on hyvin tarkkaan arvioitu, jotka tähän noin miljardin euron investointikokonaisuuteen on sisällytetty. Eli mitään sinne ei niin kuin vahingossa ole sisällytetty, vaan ne on hyvin tarkan seulan läpikäyneitä. Ja varmasti osalla voi olla sekin näkemys, että Savonlinnaan on kuitenkin investointi. Täällä on kaksi vaihetta käytännössä nyt jo toteutettu tai ollaan toteuttamassa ja sen takia myös tänne alueelle on liikenneinvestointeihin rahaa osoitettu ja on paljon sellaisia alueita, jossa taas investointia ei ole samassa määrin tehty. Mutta niin kuin sanoin, niin minusta tuo kolmas vaihe on tärkeä, ymmärrän sen merkityksen ja se toisaalta myöskin ehkä mahdollistaa se, että kaikki nämä edelliset vaiheet, ykkös- ja kakkosvaihe, niin niiden hyöty saadaan maksimaalisesti käyttöön ja sen takia mikäli liikkumatilaa taloudessa tämän vaalikauden aikana on, niin minusta tuo hanke on perusteltua toteuttaa ja viimeistään se sitten toteutetaan seuraavalla vaalikaudella. Voiko sitä liikkumatilaa jotenkin järjestää esimerkiksi aikatauluttamalla tätä liikenneinvestointiohjelmaa uudestaan? Mä en osaa sanoa siihen, koska luulen, että siinä paras asiantuntemus on liikenneministeriölle, joka tuntee yksityiskohtaisesti nämä kaikki muut hankkeet, joita tuossa listalla on ja mikä niiden aikataulut ja suunnitelmat on. Valtiovarainministeri Jutta Urpilainen, olette nyt yksityisellä vierailulla Savonlinnan seudulla, mutta SDP:n eduskuntaryhmällä on suunnitteilla kesäkokous 8. elokuuta. Onko tuo eduskuntaryhmän kesäkokous toteutumassa vai onko se jäämässä eurokriisin jalkoihin? Toivottavasti ei jää. Tänne on aina kiva tulla Savonlinnaan ja nyt ollaan lyhyellä yksityismatkalla, mutta tarkoitus on tulla tosiaan vajaan kuukauden päästä uudestaan eduskuntaryhmän kokousta pitämään ja kyllä mä uskon, että kokous joka tapauksessa pidetään ja sitten sitä vaan ohjelmaa muutetaan tarpeen tulleen, jos eurokriisi sitä edellyttää, mutta totta kai toivon, että myös tämä eurokriisi vähitellen saataisiin vakiinnutettua, koska kyllä tämä tilanne on nyt on hyvin vaikea ja sen takia tietenkin olisi toivottavaa, että myös esimerkiksi Espanjan lainaohjelma pystyttäisiin hyväksymään ja sitä kautta myös Espanjan tilannetta hieman rauhoittamaan. Mutta mitä huominen tuo tullessaan, sitä on mahdotonta lähteä vielä ennakoimaan. Kiitos haastattelusta. Kiitos.